Tuolla on tuommoinen Milla, nimeltään Milla, joka on tuuliturbiini. Se tulee automaattisesti ulos lennolla, jos generaattorin tuotanto loppuu tai hydraulipumppu vaurioituu. Se antaa sekä hydraulipainetta että ohjausjärjestelmää, että generaattori antaa sähköä. Ja koneen isoin ongelma suunnitelma-arvossa on se, että jos on kiinteä mikki on säätyvä, niin tämä saa liian vähän ilmaa lentoon lähdössä, iso nopeus saa liikaa ilman, vastus kasvaa. Eli tämän huippunopeus käytännössä on 1,6 makkia, johtuen just siitä, että kiinteä ilmanotto hyötysuhde on vaan hyvä jollain kohtuullisen nopeudella. Pienemmällä liian vähän, isomman liian paljon ilmaa. Just. Mutta tämä oli luotettava kone näiden. Yhdessä oli generaattoripalo vanhassa Pärttilissä, joka pääsi laskuun sitten vaikka savu tuli perästä. Ja yksi kone menetettiin ohjaavirheen takia. Huonossa säässä yöllä oli korkeusmittari jäänyt standardiasetukseen. No. Ja 200 metriä, kun on eroa maanpinta ja mittarin välillä, niin se tuli puihin pimeässä sumussa, eikä ehtinyt hypätä. Oli ehtinyt laukasta istumme, mutta ei ehtinyt ulos. Istunut oli laukastu. Että joo, kone oli luotettava teknisesti. Ja tämä on hyvin tehty. Tämä on niin kuin rautaa, tämä ei paljon rätise. Osaan ruottaisi kyllä tehdä niin kuin siistiä koneita. 10 tonnia niin kuin käytännössä suurin paino. Tämä sai alussa 4 ohjusta, lopuvesta se 6 ohjusta, tehtiin lisää noita pilkkeitä. Nämä poistettiin sitten vuonna 2000, kun Hornetit tuli. Tämä johtuu niin kuin varmaan tiedätte, lennokkimiehetkin, jos on lentävä siipi, niin tämän siiven pitää olla väärinpäin käyrä, jättörenä ylöspäin. Muuten se ei ole pituusvakaa. Ja siitä on se seuraus, että laskuu tullessa, tämä ei olekaan laskusiivekä, vaan se on ylöspäin, jolloin tuo siipiprofiili on väärinpäin käyrä. Nostoma kerroin jää pieneksi. Mikki se on vakaa ja siivoikeita laskusiivekkeitä, niin saadaan siivestä nostoma kerroin 3 kertaa suurempi kuin tässä. Sehän teki täällä siipi olla 3 kertaa suurempi kuin kerroin, no, vaan kolmannessa. Tämähän on luja siipi. Tämä raakennethan ei mennyt siivet poikki. Niin kuin itsekissään, niin siivet poikki tästä kohtaa. Niitähän katkesi kovassa vedossa, niin siivet meni poikki siitä saumasta. Mutta tässä on 1 000 000 tätä paksua pulttia. Tämä kun täällä koottiin tämä ulkosiipi. Oli siipiä päivä, kun niitä pulttia sijoitettiin paikalleen. Mieletön määrä pultteja, tämä ulkosiipi on kiinni. Mutta tämä kone niinku ei kyllä lentämällä mene rikki. No ei kyllä luulissa. Seuraan jämäkkää rautaan koko verran. Tässä on kuitenkin semmoinen puute tässä. Nämä isot nämä peräisin pinnat. Ja iso nopeudella niin näiden kääntäminen vaatii paljon voimaa. Tässä raakkeneinen puute, joka aiheutti onnettomuuksia Ruotsissa. Useampi kone liikenteessä iso nopeuden maata kohti, niin kaveri vetää sauvasta ja se ei niinku liiku kunnolla. Peräisin ei käänny ja kone tulee sitten maahan. Johtuu siitä, että iso nopeudella tämän pinnan kääntämiseen tuo ei riitä tuo hydrauliikan teho. Niin siihen saatiin sitten uusissa malleissa isompi tuo työsylinteri vielä semmoinen homma, että kun vetää sauvan tietyn vain taakse, niin ylemmät lentojarrut aukeaa ja antaa nokkallismomenttia. Se kokeiltiin koelennolla se, että iso nopeudella sauva taakse ja katsottiin, että toi lentojarrut aukeaa ja se poikkasu riittää. Tämä oli rakkeri. Tämä tuhot useampi kone ruottisen, kun keksittiin, mistä se johtuu, että kone tulee iso nopeuden maahan eikä oikeasti. Rakkeli saa semmoisen supersakkaukseen, että se ei olekaan mikään helppoa. Joo, tämä, jos tämä lentävä siipi menee niin kuin liian sulle kohtauskulmalle, niin se ne on simulaattorit tämän lentänyt kyllä 30 tuntia, että näitä simuloinut, niin se huokasee nokan ylös ja sitten se lähtee tulee tälleen, se keikkuu tälleen ja tulee alaspäin. No. Ja vaikka sauvan työntää eteen, niin mitä ei tapaa. Niin, se vaan keikkuu. Se vaan tulee tälleen. Sitä sitten simulaattorissa harjoiteltiin oikaisua siitä, että kun se menee alaspäin, niin työntiin sauva eteen. Kun nousee taas sauva taakse, saatiin se heilunta suuremmaksi. Niin. Ja sitten yhdessä vaiheessa, niin sitten se niin ima sitten se lentämään. Mutta se oli silleen 8 tonnit alkoi sen, niin se yleensä tuossa 4-5 tonnissa vasta niin kuin sai sen oikaisun. Aika mielenkiintoista. Ja näitä keivi Ruotsista tuli maahan saakka. Eli näistä kahdesta syystä Ruotsista meni traakkeleet useampia kymmeniä.
supersakkauksia, ja sitten tähän servostooliin, niin tämä jakaja ei riittynyt kääntyä. Suomessa ei yhtään konetta. Meillä oli paljon supersolitapausta, mutta kun ne oli koulutettu lentäjiä, niin kävi Ruotsissa kaksipaikkaisella koulutuksessa ja simulaattori, kun minäkin kävin. Ne oli Raaken kurssilla jo, mutta sitten tuli noita muita koneita niin paljon, Pissejä ja Hawkeja ja Lietsettiin. Me kerran ajat Raakenin kurssia, nämä niin kuin lentovaiheita, mutta on kaksipaikkaisella. Niin joo. Mutta ei millään kerennyt, kun USAlta Lietsettiin Pissiin vastaanottoja ja Hawkien vastaanotot, niin päädyin kysyä, että lähdetkö vielä Rovaniemen lento-osaan. Me jäi USAa just. Sitten tulen Pissiin vastaanottoon, millään kerkenyt Raakenin lentää. Sen takia mun Raakeni jäi kaksipaikkaisen lentoon. Tämä on Tandefeltin Pekal myynnissä. Joku haluaa ostaa, niin se on myynnissä. Näitä Stiglitzejä saatiin Saksasta ostettua 35 kappaletta 40 vuonna. Jos muistat, 40 vuonnahan oli sota Euroopassa ja Suomi ei saanut ostaa enää mistään koneet paitsi Saksasta. Kauppareitti oli länteen poikki ja Ranska ja Englanti oli sodassa. Ranska oli miehitetty. Sieltä ei saatu koneet ostettua ja venäläiset vähän painosteli Suomeen, niin Saksassa saatiin sitten muun muassa 35 Stiglitziä. Ja nämä tuli 40 keväällä Suomeen, otettiin heti koulutuskäyttöön, ja Stikullahan koulutettiin sen viiman kotimaisen ohessa, niin 50-luvun loppuun saakka. Tämä oli oikein mukava kone lentää. Meillä oli koelentoissa tämmöinen vielä 70-80-luvulla yksi kappale, Estet 4, jolla miekin pääsin lentelemään. Ja lensin muuten ilmavoimien viimeisen Stikulennon. Se jäi mulle, se ei ollut tarkoitus olla viimeinen, se vaan sattui, että se oli sitten viimeinen, kun kone sitten pistettiin pois. Paljonko siihen meidän pitää kerätä rahaa, että saa rahoista? Se oli silloin markka aikana vielä, kun se, mitäkään se pyysi siitä. Minä nyt jaksa muistaa, oliko se euroissa 50 000. 25 000, ne olisivat valmiit maksaneet ruotsalaiset siitä euroa. Nyt se on tässä ootellut 20 vuotta ostajaa. Siinä on vain nyt Riasa, että peruskorjattiin Latviassa. Ja korjaamolla ei ollut näitä EASAn EU-lupia, niin ilmailuhallitus Suomessa ei hyväksy sitä. Jos tämä joku ostaa ja Suomessa pitää, niin se pitää peruskorjata hyväksytysorganisaatiossa. Se ei se Liettua, oliko se Latvi jompikumpi, niin se ei niin kelpaa ne dokumentit Suomessa. Tämä on mun suosikkihävittäjä. My Real Fighter. Aha. Se oli nuori Vändikki Rissalas, kun taisin lentää tälleen. Se oli niin haaveiden täyttymys kahden mahin koneella. Niin kun näette, tämä on erittäin fiksun näköinen, siisti, kaunis. Tämä oli hyvä lentää ja hirveän nopea. Joo. Nousussa, kun tuo natti meni 1,1 makkiin tuskin pystysyöksyssä, niin tämä meni yli 2 makkia nousussa. Tällä nousti kahdella mahilla. Joo. Vaakalennossa se piti ottaa poltto pois tai lähtee nousuun, kun se 2 makkia tuli vastaan. Tämä rajoitus oli 2,05 makkia korkealla, joka johtui siitä, että sen yläpuolella koneen suuntavakavuus muuttui neutraaliksi. Se lähti luisuun eikä pystynyt estämään, koska mekaninen superöhy niin raskas, että ei jaksanut painaa sitä 2000 vauhtia. Mutta kyllä se 2 makkia niin kuin riitti. Tämä oli vielä kova kone nousemaan, se oli kevyt. Ilmat on säätyvä jälkipoltto, niin tällainen tyypillinen myös tällainen, niin kuin näyttävin keikka oli tällainen nousu rakikorkeuteen sileillä koneella. Kun oltiin maassa paikalla ja heitti jälkipolton päälle, niin päästi jarruun, koska se meni kuitenkin. Potkasi niin siitä hetkestä, kun jarruun päästit, niin 2 minuuttia myöhemmin sinulla oli vauhti ja ääninopeus ja korkeutta 10 kilometriä. Siitä meni kiihdytykset nousussa noin minuutti. Sen jälkeen nopeudessa 60 astetta ja minuutti siitä pinnasta 10 tonnia ja samaa kiihdytti pienen nopeuteen. Sitten kun tulee 10 tonnin läpi tuollaisella kulmalla, piti kääntää selälle ja saa pyörittää. Niin se vedettiin niin kuin näin päin ja plussakin, että saa pyöritty. Se pitää pyörättää sekunnissa vain 60. Ja kääntö niin kesti vain niin puoli sekuntia. Käännyt oikeinpäin, niin 5 minuuttia siitä vauhti on 2000 kilsaa tunnissa korkealta 20 kilometriä. Maailma on muuttunut mustaksi, horisontti on kaareva, taivas on pimeä. No. Sitten päästään sinne korkealle, 7 minuuttia on lentoon lähestä.
Sitten siellä syttyy semmoinen, tämä on se kolmas kohta, syttyy punainen valo tuossa kohtaa, jos lukee 500 L. Tarkoittaa, että 500 litraa jäljettä polttoainetta. Tämä kuluttaa 200 litraa minuutissa. Tarkoitti, että sulla on 2,5 minuuttia lentoaika, että sä jälkipolttoaita pois. Niin joo. Ja sitten se hieno avaruuteen nousu, niin siellä todettiin, että okei, 500 litraa, ei muuta kuin tuosta nappulat ja jälkipoltto pois. Se tunskuttaa polton pois, niin kuin huokas tälleen. Sitten liukuu ja tyhjäkäynnille ja sitten sieltä 20 kilometristä. Niin suoraan lasku. Se ei sitä paljon kuluta. Tyhjäkäynnin korkealla niin se menee melkein niin kuin purjekone. Mm, mm, mm. Vaikka mennessä vaati polttoainetta sinne 240, eli 2000 litraa meni sinne. Ja 200 litraa sillä pääsi takaisin kotiin. Aika. Melkein taloudellinen. Se liukui sieltä. Mm. Se tulee niin kuin tyhjäkäynnin. Tällainen mikki liukuu tyhjäkäynnillä noin 1:5. Tyhjäkäynnillä, sileillä koneella. Sitten kun ottaa pyörät ulos, se putoaa 2,3 liitosuhde. Eli tuolle liittää 2 kilometriä. Kun ottaa tuo pyörät ulos, niin paljon jarruttaa. Jos katsoo eestäpäin konetta, niin se on varsin siisti eestäpäin. Sileen koneen vastus on pieni, paitsi tietenkin lyhyt leveä siipi, niin on tämä innostuvastus suuri. Niin. Se ei se niin putoa sieltä. Tässä on uudet kirjat, täytyy mainittaa siinä, miten nämä suhteen mikä tuossa on siinä, paljon ne vajoaa. Ja, että ne ei putoa taivaalta ennen, että pyörii alas. Tämmöisen niin pakkolaskun tekona kysyy, onko se tehdä pakkolaskuja, niin sillä voisi tehdä, mutta sillä ei tehdä syystä, että ei ole riittävän pitkin kenttiä. Ai niin, joo, se ongelma on se, että tämä liitää ihan riittävästi. 500 kilsaa tunnissa on liitonopeus. Aika vauhtia. Mutta sillä se liitää, niin kuin sanoin, 9,5, eli 10 tonnissa pääsee 50 kilsaa. Jos sitä vauhtia pitää ja on kenttä siinä silleen, ettei ole pituuden väliin, niin tulee siihen matalalle, pyörä tulee sekä loikentamaan, sitten istuu ja pysyy. Mutta se matka, minkä se vaatii, että 500 loivennat pyörät ulos, pysähtyy, niin se ei ole suinkaan 1,5 kilsaa. Se on 10 kilometriä. Oho, jos 10 kilsaa kenttä, niin voisi tehdä pakkolaskuja. Se ohjattavuus siellä onnistuu, mutta sieltä saa osumaan 2 kilsan pätkälle millään sitä. Vauhti on 500 kilsaa tunnissa ja matkaa 2 kilsaa. No. Sulla on aikaa siinä noin 20 sekuntia passata siihen ja pyhähtymään, niin se ei niinku onnistu. Sun pitää loiventaa sitten aikaisemmin ja toivoa, että silloin se istuu, niin kenttä alkaa. Ja sitten nopeudeltaan tuollaisella liitosuhteella, niin se tuskin onnistuu. Tuliko tällä koneella sulle mitä tilanteita silloin? FMIKillä. Tää tuli pari semmoista, mitkä jäi mieleen. Viides yksin lento Ristalasta. Se oli se lyhyt rata vielä silloin. Startta. Siellä opitettiin se, että jos tulee moottorihäiriö, jolla on maassa, niin pysy maassa. Ja starttasin, se oli viides yksin lento. Starttasin perusmoottorilla, kun tehtiin perusmoottorin startti, kun ei ollut ulkoista kuormaa. Niin nopeudella 250 siinä nostettiin niin kuin nokka, kevennettiin sitä, 340 se irtosi. Niin. Siinä 250 kun nokkaa nostaa, niin huomasin, että kierros, siinä on kaksiakselinen kierros, se matala korkeampainen roottori, niin ne pitäisi olla ikimään samoissa siellä sadassa syvessä. Ja toinen oli 80, toinen oli 100. Ja katsoin lämpömittaria, kun piti olla 750, se oli 400. Tällä, että jotain pielessä, en tajunnut mikä. Ei muuta kuin heti kaasut kiinni, jarruvari arki ja pää lähenee. 50 metriä jäi vielä. Niin sillä ei ollut Rissalassa verkkoa vielä. Ei ollut verkkoa, joo. Sitten minä maassa kokeilin ja totesin, että joo, lämmöt ei nouse. Rullasin pois ja sanoin vaan laivojen tai lentojen päällikkö, että hyvä kuin keskellä, että se ei olisi noussut. Mitä siinä tapahtui, niin tämä suihkusuutin sapla, joka on erittäin oleellinen homma tässä. Tämä suihkusuutin on säätyvä. Voitte kokeilla tätä. Se on jatkuva säätöinen. Se menee kiinni ja auki. Ai niin. Idea on tässä se, että perusmoottorilla pyritään saamaan sille, että virtausnopeus on maksimissaan tässä. Nyt kun perusmoottorin virtausmäärä on pienempi, niin se pitää saada kiinni. Kiinni.
Se on niin kuin iso vesiletkö, jos on auki, sieltä tulee loro, mutta kun puristat sen, niin suihkua. Joo, joo. Ja perusmoottorilla tämä pitää olla kiinni, että se työntää. Jälkipoltolla tulee enemmän virtausta, se pitää olla sitten auki, ettei se kuumene liikaa. Niin mulla perusmoottori startissa toi sapla tuli häiriö ja se aukesi kesken lähtökiidon. Se ei tuntunut hitaasta auki, ei tuntunut työntövoimassa, mutta mittareissa näkyy. Niin joo. Niin mulla tämä sapla oli auennut. Lähtökiidossa. Kesken startin. Se kokeilti sitten maassa ja se ei niin kuin mennyt kiinni. Joo. No se oli sitten myös mennyt niin kuin 350 sinne kiitotien jatkeen. Ei kun me lasken eteläänpäin startin. Se olisi mennyt sinne kannokkoon. No sitten sanottiin, että hyvä kun huomasit. Mä olet hyvä kun huomasin. Niin. Seuraavan lennolla starttasin toiseen koneella. Oliko seuraavana päivänä? Nyt starttasin niin kuin kolmeen suuntaan, eli pohjoiseen. Meni hyvin ja pääsi ilmaan pyörät sisään, niin suihkuputken lämpö, joka on 750, niin meni nollaan. No. Mä ajattelin, että voi ei. Mutta totesin, että kun ei mitään muuta ollut, niin varmaan oli kierrostohalla, niin se oli mittarivire. Suihkuputken lämpömittari meni nollaan. No keskeytin lennon ja kesin kenttään laskuun. Mutta FM-kille ei oikeastaan ollut muita kuin nämä. Ai jaa, joo, just. Tämä oli mulle hyvä kone, mutta myrskyn minihän turbiinikiekko halkesi, kone meni ilmassa kahtia ja mini joutui hyppäämään. Se kone katkesi tuosta. Tuo turbiinikiekko, se oli siellä irronnut ne kiekon siivet ja siellä on lämpötila mekä 1000 astetta siellä polttokammiossa turbiinin kohdalla. Niin se oli sitten niin kuin moottorisaha, se turbiini halkesi kiekko taas. Tuo rungon, alumiinirungon poikki ja se katkesi ilmassa minun. Aika hyvä. Et semmoisia tässä oli. Kuumuutta näin, kun aina näkee nämä jälkipolttimet ja kaikki, kun luulisi, että tämä on ihan ohkat peltiä kaikki tämä. Tässä on semmoinen kumma, pitäisi olla semmoinen historia homma, että meillähän kiellettiin osuus Pariisin sopimuksessa. Joo. Niin kuin se pommittiin, kiellettiin. Ja kun tämä mikki tuli, niin saatiin ohjukset. Ja nämä mikit sillä tavalla hankinta oli sellainen, että silloin oli se Novosibirskin palaveri Rutsovi ja Kekkosen kanssa, kun oli tämä noottikriisi Saksan kanssa, Venäjä Saksa. Ja tämä, meillä oli nootti siitä, että pitää konsultaatioita Saksan uhkaa vastaan. Siinä vaiheessa niin Jenkkien tiedustelukoneet lenteli tuolta Lapin yli. Meillä ei ollut koneita nousemaan sinne. Niin Rutsovi ilmoitti siellä Novosibirskissä, kun oli Saksan uhka, että he myy Suomelle tätä uusinta hävittäjäänsä. Tämä oli silloin uusi. Laivojen verran ostatte tai sitten he tulee hoitaa ilmapuolustuksen omilla koneillaan. Ja Kekkonen sitten sanoi, että ostetaan ja kerrotti ilmavoimille, että niin 21 koneita tulee, pojat lähdetään sinne kirkiin koulutukseen, ne 62. Et hankittiin silleen näkemättä kysymättä ilmavoimilta, sanottiin vaan, että nyt näitä tilataan. Ja näiden kanssa päästiin silloin 63, kun nämä tuli, niin niin kuin käytännössä maailman huipulle. Tämä oli siinä aika huippuvehjässä. Kaksi makkiin nousussa ohjausaseistossa. Että kyllä tämä ihan hyvä hankinta meille oli. Silloin oli vain noita natteja. Tämä oli hyvä lentääkin. Niin kuin junasuoraa ja oli kiva lennellä. Ohjuksen historiaa. Tämä alkuperältä on semmoinen, että USA antoi Taiwanille Sabreja, jossa oli Sidewinder-ohjuksia. Ja Kiinalla oli MiG-15 ja ne tappeli keskenäisiä Formosan salmessa, jos kuka vanhempi muistaa niitä 50-lukua. Ja yksi Sabre ampui yhtä mikkiä Sidewinderilla, se osui pyrstöön, jäi pystyyn, minä en nähnyt kuvan siitä, se on sinne takarunkoon moottorin väliin tullut, siellä pyrstö näkyy ja se tuli koneella maan saakka. Kiinan poika katsoi, että Sidewinderi. Lähettivät sen Neuvostoliittoon, oli silloin kavereita. Siihen aikaan oli Korean sotakin lähellä. Venäläiset purkas sen, teki siitä sitten K-13-ohjuksen. Tämä on K-13-ohjus, eli R3S. Ja me saatiin sitten Sidewinderi B tätä kautta. USAsta, Taiwaniin, Kiinaa, Neuvostoliittoon. Sitten tuli Raakkeneita, niin saatiin sitten ruotsalaisten lisenssin tekemä Sidewinderi B Raakkenin mukana. Joka oli sitten RB4. Eli me saatiin sitten ohjuksia USAsta niin kahta kautta, idän ja lännen kautta. Eli tämä on tuo lisä? Kun ei pannut sitä polttoa niin, sinne eteen. Tämä on, se polttimen asennot vaihteli hirveästi. 30-200 litraa minuutissa.
enempi kuin mitä autossa pystyy niin, saamaan. Tällä pohjaan. Tämä oli hyvä. Osa jostakin mikestä oli niin kuin Venäjällä suunniteltu vähän niin kertakäyttökoneista, mutta Suomessa niitä puolella... Ei, kyllä nämä oli tietty elinikärungolle ja moottoreille, ettei ne kertakäyttökoneet, mutta onhan näiden se elinikä ja käyttösuhdit on aika pienempi kuin nykyään länsimaista ennenkin. Näitä ei tehty niin, huolot oli tiheämmässä kuin länsimaisilla. Ja ei nämä niin pitkäikäisiä ollut silleen suunniteltu käytännön syystä. Nämä ei ole niin hienoa työtä kuin noin Raakkelissa katsotte, niin jätetty lekaa kuin oikein sovi. Mutta hyvä konetali lentää. Tässä heittossa on hypyssä, niin kun tällä hyppäsi heittuissa, meiltä kuomu lähti mukaan. Tämä oli ihmis erikoinen kone, että tällä ei ollut hypyllä nopeusrajoituksia. Muistatte, että se hodetti omat pojat loukkaantui pahasti, kun hyppäsi sieltä ilmavirtaan. Niin tässä kun hyppäsi, niin teillä ei ole mitään rajoituksia sen takia, että kun istuin, no tuosta se on kuomu. Kun se istuin lähti, niin kuomu ei lentänytkään pois siitä, vaan se kuomu tuli siihen istuimen eteen. Se oli eestä kiinni ja takata kiinni. Automaattisesti irtos, kun nopeus pieni, niin anturit siihen. Eli täällä ei ole mitään rajoituksia hyppynopeuksilla, koska kuomu jäi siihen eteen. Se oli niin tavallaan vähän kapseli. Niin, joo. Mutta se oli se huono puoli, että se oli hidas järjestelmä. Tällä piti hypätä, korkeutta piti olla 100 metriä vauhtia vähintään 500 tunnissa, että se ehti aueta. Joo. Kun sitten bissillä pystyi hyppää maakiidosta ja hodelli pystyi hyppää paikalta, niin kuin hookista. Niin, joo. Täällä ei voinut hypätä niin kuin lentoon lähdessä. Joo. Siinä olisi tullut mätkänä kuomun kanssa maahan. Hyvä kone. My real fighter. Mä tykkäsin tästä FM-mikistä. Tuo oli MiG-21 F-13. Se F-13 tulee siitä K-13-ohjuksesta. Tämä on sitten MiG-21 bis. Se BIS tarkoittaa, että tämä on sellainen plus. Jenkeillä on plus se vastaan. Tässä on, nämä käytetään tämmöisiä, mitä bysanttikieltä bissiä. Tämä on periaatteessa tuo F-mikki. Oli ensimmäinen sarjaversio palveluskäytössä. Tämä BIS on viimeisin sarjamalli palveluskäytössä. Nämä Suomen BISit on viimeisiä, mitä tätä 21 on valmistettu. Eli me ostettiin näitä sitten jatkossa tai noiden tilalle, niin nämä oli sarjan viimeiset koneet. Eli meillä oli alkupään koneet ja loppupään koneet. Tämä on periaatteessa sama aerodynaamisesti. Tässä on vain lisätty polttoainetta. Tuo koko paksu selkä on polttoainesäiliötä tuolla. Tässä on polttanut tämän 500 litraa enemmän kuin tuossa. Eli täällä lailla lisäsäiliö pantu tuonne päälle. Ja isompi moottori, paino on 2 tonnia enempi. Täällä on samat huippunopeudet, samat lentolähtölaskunopeudet, kaikki samat nopeudet. Tämä kuluttaa 300 litraa minuutissa tuo isompi moottori. Tuo vie 200 vaan, tämä vie 300 maksimia jälkeen. Mikä kokoinen se bensa? Se on semmoinen, tämä polttoaine on sijoittu näissä mikeissä, niin tuo rungos on sivulla pieniä säiliöitä, siivessä on pieniä säiliöitä ja niistä 11 säiliö on 13. Niistä työtetään sitten polttoaine tuonne, oliko se nyt kolmas säiliö, josta se menee moottorille. Ja siellä on paksu letku sieltä kolmas säiliöstä moottorille, mutta tämä siirto tapahtuu ahtimelta saadulla paineilmalla ja jos täällä eli matalalla lentoilla ja maksimijälkipoltolla, niin siinä meni noin 3-4 minuuttia, kun siellä syttyi sen kolmoskumpun valo, tarkoittaa, että siellä on pinta alhaalla. Eli tämä siirto ei ehtinyt sinne syöttösäiliön mukaan, mutta syöttösäiliön putki, niitä kyllä työntää polttoainetta, mutta tämä siirto ei ehtinyt mukaan. Eli piti näytöksissäkin, niin piti ottaa jälkipoltto pois vähäksi aikaa, että ehtii polttoaine siirtyä syöttösäiliöön. Et siellä nämä putket oli ohkaisempi, mutta se viimeinen putki kyllä syötti. Se oli huono. Mutta se ei ehtinyt täyttyä se syöttösäiliö. Onko tämä se malli, mikä on romanialaisilla on vielä käytössä? Joo, näitä oli täällä Kuopiossa niin, käytössä. Niin, Kuopion käytössä. Sitten tässä on muuta eroa se, että tuossa FM-mikissä ei ole tutkaa. Tuossa kartion sisällä on radioetäisyysmittari. Tarkoittaa, että se on semmoinen suorasäteinen etäisyysmittari. Mutta tässä on sitten hävittäjä tutkija, joka sitten keilaa. Tähän saatiin myöskin tuttua. Mikäs
tuo helkarin piikki pitää olla tuossa nokassa. Toi pidotputki nokassa. Se on pidotputki. Joo, nostettiin tuossa pisseessä ja seuraas maalistonne ylös, koska toi piti laskea alas. Niin, niin. Minkä takia se on noin pitkä, että pidotputki on sen takia, että kun lentää äätä nopeammin, niin tuohon koneen nokkaa kiinnittyy tiivistysaalto. Joo, joo. Ja sen aallon takana välittömästi niin tapahtuu semmoinen, ilma puristuu koko, paine kasvaa, nopeus hidastuu. Niin. Nyt jos ottaa sen nopeusnäytön, niin kun tuossa parapidot puuttuu, niin, niin se antaa liian pienen nopeuden, liian pienen korkeuden, koska nopeus on hidastunut, paine kasvanut. Just. Se tarvitaan, kun lentää täältä nopeammin. Tuolta kauempana, niin se painehäiriö ei vaikuta nopeusnäytön. Se näkee, kun se lähtee täältä yrittämään, niin siinä vaiheessa, kun se aalto alkaa syntyä, se enti tulee siihen pitotutkeen kärkeen, mutta se siirtyy tuonne nokkaan, kun mennään kovempaan. Siinä näkyy sellainen heilahdus, jolloin se painealto menee tuonne läpi ja kiinnittyy nokkaan. Se on aikaisemmin siellä kaarena edessä. Sitten kun se menee sen pitotutkeen läpi tuohon nokkaan, niin mittarit heilahtaa. Joo. Sitten se näyttää kuitenkin oikein, koska se ottaa sieltä vapaat virtauksista. Joo. Eikö näissä ole tuohon kiloruutipanossa suorat putket sitä? Niin tuolla on niin kuin heittotykki, mutta tässä on sitten jo rakettiistuin. No, ja sitten noissa hornetissa niissä on vielä parempi, että sehän lähtee silleen shiu. Mutta tuossa FM-mikissä on silleen, että bang! Ja tällä pystyy sitten jo hyppäämään niin kuin lähtökiidos. 150, kun on vauhtia, tällä pystyy hyppyä lähtökiidos. Tuo kuomu lentää ensin pois. No. Se ei tule mukaan. Ja tässä on taas sitten nopeusrajoitus hypyssä. 700 taalle on suositus. Joo. Menee sen yli, niin sitten voi repiytyä naama ja raajat, niin kuin Hornet-tipoilta kävi. Mm. Oliko tuon kuomuun ne kovat staattiset sähköt, niin jos kovilla vauhdilla menee, niin silleen, että jos lennon jälkeen menee ja koskettaa sitä, niin sä et voi sanoa aika sähköt. Ei tässä ole. Tämä on niin pieni kuomu, että siellä on maadotuskaapeli, se menee. Hornetissa menee, joo, se on kerää. Tässä sähkö menee tuolta ja purkautuu niistä varauksen purkaista siellä kärjissä ulos. Mikä tää on? Tää on venäläisen omatunnusjärjestelmän antenni. Meillä ei ole käytössä sitä. Tämä on just mitä olisi ollut, että venäläiset hävittäjät lentää ilman transponderia. Ne ei lennä ilman transponderia. Niillä on vaan se venäläinen RSZ-systeemi. Joo, siinä Hesarikin kirjoittaa. Niin, se on aina tiedetty. Me lehdet kirjoittaa aina puppu, ettei käytä. Venäläisen transponderia käyttää ne, mutta ryssät näkee ne, mutta ei me nähdä niitä. Mutta nyt ne kuljetuskoneessa on tämä länsimainen transponderi. Pitää nykyään, Niinistön puheen jälkeen, niin ne on käynyt pitää päällä ne kuljetuskoneet, mutta ei niissä hävittäjissä ole sellaista. Ei näissäkään ollut. Näin laitettiin kotimaassa tämä länsimainen transponderi näin. Tämä se oli venäläinen. Mutta ei tehty mitään niillä, ne otettiin antennitkin pois sit tuolta pyrstöstä, kun ei meillä ole maanlaitteita. Tuolla oli kolme semmoista piikkiä, se järjestelmä. Jos avannoskuvissa näyttää, mikä se on tuolla selässä, on semmoinen ylimääräinen antenni. Se oli se RZ-ton antenni. Mutta ei meillä ollut maanjärjestelmää. Mutta niillä on se sama oma systeemi edelleen. Ne näkee omat koneensa tutkilla, mutta ei länsimaat näe. Ne voisi ostaa näitä maanlaitteita Venäjältä, niin silloin ne näkisi. Onhan niillä päällä, koska ne näkee sit myöskin toisen, myöskin koneet keskenään keskustelevat niiden kanssa. Se on vaan, niillä on eri systeemi. Että minä olen lentänyt näiden kaikkien pissien vastaanotot. Ne neukut toinen Rissalaa ja sitten minä kävin lentämässä niiden vastaanottolennot. Ykkösen, kakkosen ja Piiponarinen sen kolmas asekoelennon. Arin kanssa vuodettiin. Onko siinä yksilöjen eroja? Oli niissä, joo. Aina kaikenlaisia pieniä eroja. Yleensä joutui lentää ykkös, kakkosen, nyt jonkun paikkauksen. Korjattiin sitten viat niin, että kaikki oli normaalia harasoa. Minä olin Venäjällä koulutuksessa näihin Krasnodarissa vuonna 1978. Niin minä opin sevänä siellä tätä ruskia, että minä opin nuo tekstit. Ohjaamo tekstit kaikki venäjäksi. Niin siellä lukee Kolotnaja Brotrutka, niin kylmäpyöritys. Kone tuli Suomeen, meitä lähti minä ja Lauri Heikki Annusen Paavo sitten vastattokoilentoon lentämään, niin pojat katsoi ohjaamoa, tää on ryssäksi Jyrki, he lähtee kotiin hoija hommat. Niin minä sitten urakoin nämä kaikkien vastaanotot. Minä olen kaikki nämä koneet kuitannut sinne pumakoihin nimelläni, että normaali harassio otetaan vastaan, niin venäläisiin pumakoihin. Eli minä olen ostanut nämä kaikki, minä olen lentänyt joka yksilö, koska minä olen sinne vastaanottolentoon. Noihan oli jo tullut Suomeen, kun minä olin oppikoulussa vielä, kun täällä on teekkaripoikana.
näin meni sitten. Se oli mielenkiintoinen Venäjän reissu tai neuvostoliittoreissu siellä Krasnodarissa. Vajaa 2 kuukautta oltiin, niin venäjäksi oli opetus, mutta 2 viikkoa oli mennyt, kun ymmärtää sitä opettajan puhetta. Ne puhuu hirvittävän selkeästi, käytti samoja sanoja, niin sitten oppi ymmärtää sitä niitä opetuskieltä. Me oli tulkki mukaan, tulkille sanottiin, että on hiljaa, tarvitaan niin kysyntää. Selvästi puhuu ja hyvät kuvat selvät, niin oppi se ymmärtää sitä venäjää. Ja mullekin vihkakin on kirjoitettu venäjäksi. Alussa on Suomesta muuttunut venäjäksi, kun ymmärtää sitä. Sen takia ohjelmasysteemi. Kone tuotiin halliin, ensimmäinen bissi, NC-palvelus lentää tämmöisellä, niin kävi katsomassa. Tämä on vieläkin ryssäksi, Jyrki. Sun hommaksi huomiseksi, niin kirjoita tussilla teipille ja liimaat siihen venäjänkielisen päälle tai viereen, että hän uskaltaa lentää sitä. Se oli kauhean näköinen, kun siellä oli varmaan noin 96 valkoista lappua, sen mustan tussin luki, että mikä mikin on. No siinä on valotauluja. Eihän niin saanut mitään. Sitten me olin valvelu, Paavo lähti, niin startin jälkeen se kysyi mulle, että hei Jyri, täällä panaa punainen valo tuossa. Silloin oli jotain harakanvarpaa, että mikä se tarkoittaa. Mielestäni monessa valo se on missä. No se on sieltä oikealta 3. ylhäältä päin. Joo, se on vaarallinen korkeus, että se sammuu, kun nouset ylemmäksi. Eli Paavo ei ymmärtänyt niitä valoja, että aika vähin evään se lähti lentämään, kun mun suomennukset. Niin. Se kysyi sitten muulta, mikä valo palaa oikealta 3. ylhäältä, punainen valo, onko se vaarallista? Mulla oli se etu, että mä olin mikkimies, kun mullahan se oli semmoinen systeemi ilmoimi, että tämä insinöörien lentäminen lopetettiin samassa iässä, kun kadettiin oli ajolähtö. Ja kun majorit 45, majorit potkittiin pois, eversti tuntettiin 48 ja eversti 52, niin sitten ne päättivät siellä, että nyt insinöörien lennot loppuu. Ne oli ainoa, joka oli nuorempi ja jatkaa. Kaikki muut otettiin lennot pois näitä lentäviltä insinööreiltä. Ja sitten kun vielä täyttää 4 ja 5, niin me olin edelleen sitten vielä niin kuin, oliko minä sitten vielä majori vai kapteeni, niin meni. Olin majori, joo. Joo, minä olin silloin majori ja 45 piti lopettaa ja oli onneksi ainoa mikkilentäjä koilentuessa. Koneet oli tehdas täys modifikaatiossa. Minä eroin mikkimies, niin sitten totesi, että nyt täytyy Jyrkille tehdä, että se saa lentää, koska ainoa mikkimies. Niin just tehtiin eversti luutnantti. Sai 3 vuotta lisäaikaa. Sitten meni 3 vuotta ja Keinäsen Veski tuli koilentuessa ja uusi mikkimies, mutta lähti sitten kapteenikurssille. Joo, aika mielenkiintoinen. Oli 48 ja mitäs nyt tehdään? Ainoa mikkimies, mikkilennot loppuu tehdas täysin edelleen koneita. Ja muistan, että tuli sitten esikunnan miehiä juttelemaan, mitä me tehdään, niin tehtiin minusta eversti. Niin silloinhan minä voin lentää 52 saakka. Ja se sanoi, että kuka se oli, että tehdään sinusta voi sen takia everstiä tehdä, että saat mikillä lentää. No, mutta miksei voi tehdä? No sen takia voi everstiä tehdä. No sitten ne vuntasivat, ja sitten tehtiin poikkeuspykälä, että minä saan sitten lentää, vaikka minä olekaan eversti. Mutta tämä mikkilentäjä homma, niin piti minut näissä hävittää sitten 5 vuotta pidempään ainakin sen takia, että me olin ainoa mikkimies. Eikä ollut, muuta oli traakkemiehiä meillä. Et turha ei ollut siellä Neuvostoliitossa 2 kuukautta. Tuli hiljasta. Se liiteli kuin purjekoneena tuonne 10 tonnia saakka. Miltä se tuntui? Muistatko? Muista joo. Ensimmäinen kun se sammui, niin sillä on tunne, että ei ole totta. Ei voi olla totta, että sammu tuli hiljasta. Sillä on tunne, että ei se voi sammua. Sitten totesi, että pani sen liukkuun ja katsoi, että mitään pielessä jo lämmöt. Se oli nollista ja kierrokset tyhjäkäynnillä ja tuulimylmä pyöri. Ihmetteli ensi alkuun, että ei sitä varoitusvaloja. Ei ohjaamon painestuksen valo, ei öljypainetta valo, ei generaattorin valo, ei mitään punaisia valoja ollut. Kaikki oli vihreänä. Sitten tuntasi, että hetkinen joo. Se puoli 52% tuulimyyny, tyhjä käynti. Se riittää antamaan generaattorin, hydraulipainetta, öljynpainetta, ohjaamopainetta. Kyllä, kyllä. Se oli kuin tuuliturbiini tuo moottori, mikä traakin on se millään. Toivottavasti, että ei hätä olekaan, koska ei punaiset vilku joka puolella. Niin, joo. Sitten se ohjeen mukaan se lähtee 10 kilometrin alapuolelle käyntiin. Ja kokeilin 15, ei se lähtenyt siihen, niin kuin ohjekirja sanoo. Sitten alempana sitten se lähti. No, se lähtikö se niin kuin
sen turbiinin pyöritykseen. Ja siinä pannaan, ei, jos sinne pannaan vaan polttarit ja kipinää, ei se mitään käynnistyntä, se pyörii tuli niin, jos se, niin jos se sinne pannaan vaan polttarit. Siinä on semmoinen, että se syöttää happea siinä ilmassa käynnissä kytkimellä. Se auttaa sitä syttymistä poikkeen. Ja aina muistan sen, kun sitten pistin sen käynnistyksen ja oottelee, niin ennen kuin mitään näkyy niin, niin ääni kuuluu, lähtee kiihtymään. Kauanko se kesti se, ennen kuin se oli sitten taas täyttökunta? No siihen, kun se kiihtyi tyhjän kädyltä, niin siihen menee semmoinen 20 sekuntia, puoli minuuttia sitten se lähti. Silloin jo korkeutta pudonnut jo aika paljon. No ei sinne. Suihkusuutin oli puhetta, että se on tärkeä. Se on niin tärkeä, että jos se suihkusuutin leviää perusmoottorilla, niin se ei pysy ilmassa kone, niin kuin lentolähtö olisi lännyt siihen. Toinen tärkeä seikka on tämä ilmanotto. Minkä takia tämä menee kahta makki johtuu tästä ilmanotosta? Tämä säätyvä ilmanotto, siinä on kaksi päätoimintaa. Toinen on se, että tämä kartion liike muuttaa tätä poikkipinta-alaa. Eli silloin, kun moottori tarvii lisää ilmaa, niin tämä menee taaksepäin. Kun se saa liikaa ja määtää tulee eteenpäin, se muuttaa niin, poikkipinta-alaa. Ja se tapahtuu automaattisesti, että se mittaa tämän ahtimen painesuhdetta. Se tuntee paine siellä, että saako se, onko se alipaine vai ylipaine. Jos se saa niin kuin liikaa, niin se, tämä tulee ulos ja ohjaa ilman täältä ulos. Se ei niin kuin valu tälleen, vaan se ohjautuu siististi. Niin, jos se kärsii niin kuin pulaasi ja paine laskee, niin tämä menee taaksepäin ja ilma ohjautuu enemmän sisään. Niin, mitä raakeni niin se ei ole. Aika toinen jää. Sama, mikä tekee, minkä tämä tekee samalla, no viksu, tämä on viksu homma, on se, että nyt kun mennään täältä nopeammin, se tulee siellä esille, ylienilennossa. Tämä on erittäin terävä kärki. Se on tärkeää, että se on terävä. Tämmöiseen terävää piikkimäiseen kärkeen, kun lentää täältä nopeammin, niin siitä lähtee tiivistysaalto. Sitten kun tässä tulee tuonne, niin tässä tulee toinen mutka tuossa, niin siihen tulee taas tiivistysaalto. Se on niin kuin veneessä, jos on nurkkia, niin niitä lähtee kaikista niin kuin maalta. Jos katsotte veneen, niin nokka-aalto, että lähtee just siinä on särmiä, niin niistä lähtee ihan sivualla. Tästä tulee eka aalto, tästä lähtee toinen, tästä innosta lähtee kolmas. Niin nämä kolme tiivistysaaltoa tässä tekee sen, että tuossa ekassa aallossa ilma puristuu koko, paine kasvaa, nopeus hidastuu. Joo. Että no, jos äkkiä pyöritellään ympäri pöydässä lukuun, niin jos tässä on kaksi makkia ja tässä on paine yksi ilmakehä, niin sen jälkeen on nopeus on 1,6 makkia ja on kaksi ilmakehää. Se muuttaa sen paine. Kokonaispaineen staattiseksi paineeksi. Sen jälkeen tässä tulee toinen, nopeus hidastuu ne 1,4 makkia. Paine kasvaa kolme ilmakehää. No niin, totta. Tämän jälkeen tulee uusi aalto, nopeus hidastuu 1,2 makkia ja paine kasvaa, oliko sitten kolmea vai neljä, nelinkertaiseksi. Sen jälkeen tämä ilmakanava kapenee tarkoituksella tässä. Se kapenee, kun kapeneva kanava ilmanopeus hidastuu, kun se on ääntä nopeampi. Päinvastoin kuin Bernoullilaissa. Niin. Kun se kapenee, niin ilma hidastuu ja paine kasvaa. Ja tässä kapeassa kohdassa saavutetaan äänen nopeus, niin, se on siinä tämä liike. Ja siinä kohtaa tulee suora tiivistysaalto, jossa nopeus muuttuu ääntä hitaammaksi. Eli tässä, tällä matkalla nopeus on hidastunut 2000 jonne semmoiseen 600-700 ja paine muuttunut nelinkertaiseksi. Neljä kertaa, joo. No se on ihan sen kapean kohan jälkeen virta on ääntä hitaampi. Nyt se on laajeneva, koska ääntä hitaammassa pelaa se Bernoullin laki. Ja ääntä hitaammassa kanava laajenee, nopeus hidastuu ja paine kasvaa. Nyt kun mennään ahtimelle, niin nopeus on hidastunut 500 kilsaa tunnissa, jolloin se ahtimen pyörästö osaa oikean nopeuden ilmaa, ei 2500, ja paine on viisinkertaistunut. Tämä toimii niin kuin ahtimena tai ilmanottona. Ja nyt mitä kovempaa mennään, sen enemmän pitää niin kuin puristaa, niin, tämä kompressori. Paine sen enemmän paine kasvaa, enemmän se työntää moottori. Mutta se joku rajakerros immu tuossa, missä on, on se, joo, se kuorii tuosta sen, että virtaussäiriöt ei tule. Eli tämä ilmanotto periaatteessa kahden mahilla voisi ottaa sen moottorin ahtimen pois. Tämä ilmanotto puristaisi polttokammin ilman riittävästi suureksi. Tämä olisi niin semmoinen patoputkimoottori. Tietysti voi ottaa pois, mutta tämä, antaa niin kuin, tämä on sen takia, että kun vauhtia lähdetään kiihdyttämään, niin tämä mikillä kiihdytyksessä ei suinkaan kiihtyminen hidastu, vaan se kiihtyminen lisääntyy.
alat menemään, se, niin se kiihtyy, kiihtyy, kiihtyy. Niin, aina vaan vauhtimista. Niin se, se periaatteessa koko ajan kiihtyvä se nopeus. Ja sitten suihkusuutin vielä säätyy liempää, sen takia tämä menee niin kovaa. Niin joo. Nyt jos tämä onnellisysteemi ei toimi, jos tämä ilmanotto tulee täysin ulos, pienen nopeudella, niin ei saa ilmaa tarpeeksi, tämä kone ei pysy ilmassa, vastustelinen ulkona. Niin. Vastus kasvaa, niin työntövoima ei riitä, se ei saa, niinku, se on niinku, ei saa ilmaa. Joo. Siitä huolimatta, että tässä on vielä lisää. Jos tulee liikaa ilmaa, niin tämä päästää ulos. Jos tulee liian vähän ilmaa, niin täällä on vielä automaattinen lisäluukku. Tämä on niin kuin lentoon lähes auki, kun nopeus on pieni. Tämä vielä ottaa lisää, jos ei toi riitä. Jos tulee liikaa vahingossa, kun ne liikehtii, niin, niin tuo, kulma muuttuu, niin tämä päästää liian pois. Automaattisesti. Aika mielenkiintoista. Nyt jos tämä systeemi ei toimi, että tämä tartio tulee täysin ulos. Niin pyörät ulkona, tämä kone ei pysy ilmassa, ei löydy työntövoimaa. Kuinka paljon se liikkuu sitten? Onko se toisen matka? Se liikkuu se noin vähän, se vaikuttaa niin paljon. Joo, joo. Se katsotaan nyt täysin joo, ulkona. Joo, kyllä. Mutta no, ei mitään, joo. Siellä on näyttö tälle. Niin, sille kartiolle. Ja sitten siellä on sellainen taulukko, missä eri nopeus, missä se pitäisi olla. Vähentä nopeammin. Ja sitten jos se automaatti toimi, niin pannaan sinne se avarsysteemi ja sitten on rusnoi. Se on nopeus, pieni nopeus, käännetään sieltä, se on käsin vielä, käsin tehtävissä. Onko tuolla nokan päälläkin joku semmoinen poistoilma vai mikä toi? Se on tota, tutkan jäähdytyksen, sieltä haihtuu tutkan jäähdytyspirtot. Siellä on pirtojäähdytys, niin siinä on pirtosäiliö, se jäähdytään tätä tutkaa, joka on täällä sisällä. Niin joo, joo. Se tutkaa täällä sisällä kartiossa. Se, sillä kun se nopeutta muuttaa, teho muuttaa, niin sitä kuuluu, kun tämä kartio. Joo, liikkuu. Se on iso massa, kun se tutka siellä sisään. Jos ajaa kovaa ja vetää kaasun kiinni, niin se moottori-ilmatari vähenee, tämä tulee eteenpäin. Se näkee sieltä, kun kartio menee eteenpäin. Kun työnnät tyhjäkään, niin tuonne täysille sen, se kartio menee taas taakse. Joo. Kun lähdet kiihdyttämään sitä, niin kun tulee vauhti lisää, niin kartio lähtee liikkumaan taas niin kuin ulospäin. Se näet siitä näyttölaitteesta, että se liikkuu oikein. Erittäin fiksu systeemi. On, joo.